ja tällaisia tapauksia on edelleen tutkinnassa. Oulun laajassa rikosvyyhdissä, seksuaalirikosvyyhdissä kaikkien kaikkiaan 8 miestä tuomittiin tekoaikana 12-13-vuotiaan tytön seksuaalista hyväksikäytöstä. Osa tuomittiin myös raiskauksista. Kaikki teot olivat vakavia ja kaikki miehet tuomittiin yli 2 vuoden vankeusrangaistuksiin. Enona tunnetun 66-vuotiaan miehen epäillään puolestaan raiskanen ja hyväksikäyttäneen useita uhreja asunnossaan vuosien ajan Helsingin Laajasalossa. Suurin osa uhreista oli alaikäisiä ja tekohetkellä puolustuskyvyttömässä tilassa. Helsingin käräjäoikeus määräsi enona tunnetun miehen mielentilatutkimukseen yhdessä nuoremman toisen syytetyn miehen kanssa. Ja myös kulttuurineuvos Veijo Baltzarin liitetyt rikokset ovat olleet viime aikoina paljon pinnalla. Törkeän ihmiskaupan, pahoinpitelyn ja seksuaalisen hyväksikäytön lisäksi Baltzaria epäillään myös muun muassa lapsen törkeästä seksuaalista hyväksikäytöstä. Tästä aiheesta jatketaan nyt pöydän ääressä Johannan ja nuorisopsykiatrin toimesta. Tervetuloa lähetykseen, Mikaela Blomqvist-Lyytikäinen. Tuossa äsken Mikko esittelikin taustalla noita uutisia. Siinä on vain osa näistä uutisista, mitä nyt on kerrottu lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Mistä se oikein johtuu, että tämä on lisääntynyt näin merkittävästi? Ja vaikea sanoa. Katsoin tilastoja, että noin 1700 rikosilmoitusta tehdään vuodessa lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Osittain todennäköisesti on sitä myös, että nyt löydetään niitä enemmän, mutta onhan nämä uutiset ihan järkyttäviä. Näin se on. Sä itse olit järjestämässä viime viikonloppuna seminaarin lasten hyväksikäytöstä tuolla Kuusankoskella. Jopa ammattilaiset kokevat yhä, että näistä asioista on vaikea ja jossain määrin myös ahdistavaa keskustella. Miten tällaista kynnystä voisi mun mielestä alentaa? No juuri puhumalla asiasta eri piireissä. Tämähän on aihe, joka koskettaa sitten ihan päiväkodeista lähtien koulun väkeä, jokaista perhettä, että lapset ja nuoret oppisi näitä turva- ja tunnetaitoja ihan pienestä lähtien. Onko sitten olemassa jotain tiettyjä tunnusmerkkiä, mitä aikuinen voisi lapsesta havaita, että nyt asiat ei ole hyvin, jotta saataisi lapsi puhumaan? No, ei valitettavasti yhtä ainoa tätä mitään selvää kaavaa siihen, mutta tietysti se, että on kuulolla ja on kiinnostunut siitä, kenen kanssa se lapsi on tekemisessä, missä hän viettää aikaa, missä hän viettää aikaa netissä ja somessa, niin se on se ehkä kaikkein perusta. Mistä se sitten johtuu, että tästä asiasta ja tästä aiheesta ennemmin vaietaan? Se on liian vaikea, mä uskoisin, koska nytkin kun markkinoitin meidän seminaaria, niin vastauksia tuli kuten, että tärkeä, mutta ei koske meitä. Tai että olen jo käynyt koulutuksen 90-luvulla. Tai että tulisin, mutta ahdistuisin liikaa aiheesta, että on liian rankka aihe. Tämmöisiä kommentteja tuli. Mistä ihmeestä se voi johtua, koska näitä tapauksia kuitenkin on niin paljon ja niistä ihan valtamediassakin uutisoidaan? Niin. Meidän kouluttaja siellä luennoitsija, tai yksi heistä siellä seminaarissakin puhui tämmöisestä kollektiivisesta dissosiaatiosta. Eli että se on helpompi niin kuin sulkea se todellisuus pois. Ja jotenkin ehkä lohduttautua sillä, että tämä aihe nyt ei koske minua. Juuri niin. Mikaela, sulla on jonkinlaista omakohtaista kokemusta myös tähän aihealueeseen liittyen. Mikä on sinun oma tarinasi? No, tuli muistikuvia vasta aikuisena, että nyt voi tietysti jälkeenpäin sanoa, että ehkä sitten ajautuikin alalle auttamaan muita ja ensin lapsena suorittamaan ja olemaan se niin kuin pärjäävä ja pakenemalla tavallaan siihen tekemiseen ja suorittaminen sen ja sitten muita auttamaan, että se taitaa olla aika monen auttaja ammattilaisen tausta, että jotain omakohtaista on siellä ajamassa myös siihen ammatin valintaan, vaikkei sitä ehkä välttämättä tiedosta siinä kohtaa. Niin mitkä olisit sulla ne omat selviytymiskeinot, koska onko näin, että siellä on jonkinlaista tämmöistä seksuaalista hyväksikäyttöä sitten ollut jossain vaiheessa? No siinä on ollut monenlaista muun muassa just, että veljeni kuoli juuri ennen tai 11 kuukautta ennen syntymääni ja sitten sitä surua siellä talossa, että puhutaan semmoisista emotionaalisesta traumasta siinä suhteessa ja sitten siihen liittyen tietysti perhe jaksoi huonosti. Mutta mä ajattelin se, että tärkeintä on nimenomaan, että siinä sitten päästään eteenpäin ja,
ja päästä niin kuin oikean avun piiriin, että silloin näistäkin voi selvitä, että se on se viesti, että vaikka olisi jotain käynyt, niin niistä voi selvitä. Niin työksesi tänä päivänä toimit siis nuorisopsykiatrina. Jos tällainen seksuaalinen hyväksikäyttö on tapahtunut lapselle, niin sehän voi jäädä lapsen mielen tämmöisen suojautumismekanismin vuoksi pimentoon vuosiksi. Millä tavalla sitten lapset sitä voi oirehtia? No, se voi olla siis semmoisia tosiaan torjuntakeinoja monella tapaa. Ne voi olla fyysisiä, ne voi olla psyykkisiä. Eli fyysisistä voi olla erilaiset, toisaalta erilaiset, puhutaan positiivisista oireista, joilla on paljon niin kuin fyysisiä sairauksia ja oireita, joihin ei saa selvyyttä, mutta ne voi myös kääntyä toistepäin, puhutaan negatiivisista fyysisistä dissosiaatio-oireista, eli semmoista vaikka kivun tunnon puutetta ja puutumista, tunnottomuutta, tämmöisiä, joista ei ehkä puhuta tai havaita, kun vasta sitten esimerkiksi aikuisena, kun se kivun tunto palaa. No, miten me voitaisiin, ehkä jos ajatellaan aikuiset yhteiskuntana, suojella lapsia paremmin? No, opettamalla heille niitä rajoja. Että nyt oli tosiaan korkeushyppylegenda Patrick Sjöberg, joka on julkaissut kirjan Ruotsissa jo 10 vuotta sitten, oli meillä pääpuhujana. Ja hän puhui hyvin paljon tämän turvakasvatuksen puolesta. Hän vertasi muun muassa koulussa pidettäviin paloharjoituksiin, että miksei pidettäisi yhtä säännöllisesti tämmöisiä turvataitoharjoituksia myöskin. Mitä tällä käytännössä siis tarkoitetaan? Hieno sana, että turvataitoharjoituksia, mutta mitä meidän silloin siis tulee opettaa lapsille ja nuorille? No, se riippuu tietysti ihan siitä lapsen iästä. Että suositus on, että ihan sieltä 2-vuotiaasta ruvettaisiin opettamaan lapsille, että minkä nimiset heidän kehon osat ovat esimerkiksi, jotta sitten pystyisivät myös kertomaan, että me ei käytettäisi tämmöisiä etupyllyjuttuja ynnä muita, mitä me aika paljon viljellään Suomessa, että ei puhuta tavallaan suoraan asiasta, ja vaan että opettaisiin ensinnäkin pienille ihan nimet, kehon osien nimet, että ne pystyisivät myös sitten niin kuin kertomaan, että nyt joku kosketti väärään paikkaan, ja tietysti nimenomaan sitä, mitä mihin saa koskea, mihin ei, ketkä saa koskea, ketkä ei. Patrikin tapauksessa, kun on urheilusta kysymys, niin hän esimerkiksi korosti sitä, että ei ole tavallista tai luvallista, että valmentaa ja viettää paljon aikaa kahden kesken lapsen kanssa siellä harjoitusten jälkeen tai harjoitusten ulkopuolella tai lähtee yksin kilpailumatkoille lasten kanssa ja ilman muita aikuisia. Ja ihan tämmöisiä perusasioita. Tietyt rajat on vain vedettävä. Kyllä. No, miten tällaisista uutisista, jos nuori esimerkiksi huomaa, että tällaisia, kuten tuossa aikaisemmin tuo Enon tapaus, että näitä nousee esiin, niin kuinka näistä voi puhua lapsen kanssa, koska he ei tietenkään välttämättä ymmärrä, mikä on kyseessä? No, ihan vaikka uutinen on aika mainio niin kuin väylä siihen keskusteluun, että puhutaan siitä, mitä sä tästä ymmärsit ja mitä ajattelet, ja sitten pääsee just siihen, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Koska tietysti lapsella, kun hän joutuu kokemaan tämmöistä, niin hän ei myöskään tiedä, ettei se ole normaalia. Minullekin on tullut useita keski-ikäisiä potilaita, jotka saavat näitä traumamuistoja vasta sitten vaikka 40-vuotiaana, ja silloin kertovat, että tuli ilmi vasta, kun joku kaveri kertoi omalle vanhemmalle, joka sitten otti asian niin kuin puheeksi. Tai siis tämmöisiä tarinoita on, että ei sitä tiedetty lapsena, koska ei ollut vertailukohtaa. Kiitoksia kovasti vierailusta, Mikaela Blomqvist-Lyytikäinen, ja ehdottoman tärkeää toki, että tästä asiasta puhutaan ja siitä puhutaan avoimesti. Seuraavaksi me jatketaan.